Hei kaikki urheilun ystävät! Tässä ruudun erikoislähetyksessä aiheena TT Tallin urheilu vuosi 2025. Siirrytään kohteeseen Kankaanpään älyladulle ja 24 tunnin hiihtoon. TT Talli siis osallistui jälleen Kankaanpäässä järjestettyyn 24 tunnin hiihtoon. Viime vuoden voittoa lähdettiin puolustamaan ja mukana oli lisäksi leikkimielinen haastekisa naapurikunnan Huittisten triatlon ja uimaseuran kanssa. TT Talli sijoittui nyt sijalle 3, mutta haastekisan voittivat äärimmäisen niukasti ja jännittävien loppuvaiheiden jälkeen. Ennätyksen he tekivät tavoitematkassa ja se kirjataan nyt 401,7 kilometriä 24 tunnissa. Tulospalvelulla oli pieniä haasteita, mutta oikea järjestys saatiin kuitenkin kunniakkaasti ja palkinnot menivät ansaitusti voittajille. Joukkueessa oli tällä kertaa mukana 9 hiihtäjää. Rauno Tuomi, Taina Vehmanen, Ari Niittymäki, Ismo Ahonkivi, Tuukka Degerman, Arto Elomäki, Jyrki Lepistö, Mika Lepistö ja Timo Lehtonen. Viisi, 4, 3, ready, set, go! Sieltä lähtee meille joukkue. Tosistaan takatyöntöä, menkää ihan tämä alku ja sitten tyyli vapaa. Antakaa paukkua niin kuin vaan sieltä sielusta ja sydämestä lähtee. Nauttikaa tästä matkasta, haastakaa itseenne, pitäkää huoli itsestänne ja myös kanssahiihtäjistä. Ja sitten tullaan takaisin maaliin ja juhlitaan kaikki sitä suoriutti, mikä on tänä päivänä saanut aikaiseksi. Sinne lähtivät. Tallista mukana tällä kertaa Rauno, Ismo, Konstimo. He lähtivät 50 kilometrin matkalle perinteisen. Taina lähti vapaan 30 matkalle. Timppa ja Mika lähtivät vapaan tyylin 50 kilometrin matkalle. Konstimo, tavoite tulevalla kaudella. Monenlaisia lajeja on kokeiltu. Kestosuosikkeina ovat hiihtely talvella ja kesällä rullahiihto ja suunnistus. Tavoitteenani on jatkaa kuntoilua ja motivaattoreina toimivat haastavat hiihtotapahtumat ja Jukolan viesti. Talvella ovat luvassa Vuokattihiihto ja Lapponia-hiihto. Erilaiset haasteet pakottavat määrätietoiseen harjoitteluun ja siksi Tallin haasteet antavat potkua eteenpäin. Taina. Tavoite tulevalle kaudelle on ylläpitää kuntoani ja terveyttäni monipuolisella liikunnalla, rennolla ja iloisella asenteella. Ja myös näin mummuna jättää jälkipolville perinnöksi liikunnallinen elämäntapa. Tavoitteenani on edelleenkin nauttia hetkistä niin rullaluistelussa, pyöräilyssä kuin hiihdossakin. Ikääntyessä lihaskunnon ja voiman ylläpitäminen ja jopa niiden kasvattaminen ovat tavoitteena edelleen. Kaudella 2025 osallistua jälleen useisiin massatapahtumiin ja TT Tallin omiin kisoihin. Varsinkin Tallin kestävyystriatlon kiinnostaa edelleen haastamaan omia rajoja.
puheenjohtaja Pekka Lammi tuolla Luomulla lähettelee. Puoli minuuttia! Ja puoli minuuttia, virallinen kisakello. Katsotaanpa tässä samalla Ismon mietteitä. Tavoite tulevalle kaudelle. Vuokatti-hiihdossa 3. sija, Pirkan hiihdon puolikkaalla 10 parhaan joukkoon. Ja tietysti tervettä elämää tästä eteenkin päin. Miehet 65, 30 kilometriä. 4. Rauno Tuomi. Nakkilan Vire 1 tunti ja 38.00. 8. Ismo Ahokivi. Noormarkun Nopsa 1 tunti 48.31. Rauno. Tavoitteita. Hiihdon puolella, Pirkan hiihdossa oman ikäisten sarjassa 3 parhaan joukossa ja aikavapaalla hiihtotavalla alle 4.30. Sekä Vuokatti-hiihdon voitto perinteisellä, oman ikäluokan sarjassa. Kauhahiihtosijoitus 3 parhaan joukkoon. Lapponia hiihdon puolimatkoilla 3 parhaan joukossa. Tavoitteena on harrastaa monipuolista liikuntaa vielä monta vuotta. Jos on sama duunimatka. Viiltävä tuuli käy aamuisin. Finlandia-hiihto. Sunnuntai 23. helmikuuta. Tallista mukana 66 kilometrin vapaan tyylin matkalla oli Rauno, Timo, Mika. Tavoite tulevalle kaudelle. Toivottavasti joku hiihto menisi nappiin ja tulisi semmoinen pöljäpäivä. Finlandia-hiihto luistavilla suksilla. Pirkka alle 6 tuntia. Lapponia hiihto pitkät matkat. Kesällä rullahiihdossa ja pyörällä tallin kisoissa mukana. Juoksu 10 kilometri alle tunnin on myös tavoitteena. Eli omat ennätykset uusiksi näissä lajeissa lähinnä tavoitteena. Finlandia-hiihto. Pitkä matka muutettiin huonon lumitilanteen vuoksi 2 lenkkiin ja eka lähtöryhmä lähti kello 8. Matka siis 66 kilometriä. Toinen kierros tietysti muuttui vähän raskaammaksi, kun rata pehmeni. Viiltävä tuuli käy aamuisin. Kiiltävän porttiin ja koivuihin. Laita reppukeinu kiinni keväällä. Pidä jemma rahaa pankkitilillä. Seiso väkevästi sängys edessä aamuisin. Laita rippukeinu kiinni keväällä. Pese kasvosi ja käytä pyyhettä aamuisin. Muista kaverit entiset ja soita niille silloin tällöin. Pidä niistä listaa, jotka joulukortin lähettää. Rauno maalissa 7. 60 sarjassa. Aika 3:53:15. Isä ja äiti ajattelee sua, isä ja äiti ajattelee. Laita rippukeinu kiinni keväällä. Pidä Mika oli 41. 50. Aika oli 4:30:38. Laita rippukeinu kiinni keväällä. Pidä jemma rahaa pankkitilillä. Seiso väkevästi sängys edessä. Timo oli 16. Sarjassa 60 vuotta. Aika 4:37:31. Ja käytä pyyhettä aamuisin. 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 34 kilometrin matkalla. Arto. Tavoite tulevalle kaudelle. Hiihto nyt ykkösharrastus ja tavoitteena oppia hiihtämään paremmin. Tulevalla kaudella tarkoitus osallistua ainakin joihinkin massahiihtoihin.
7-11. huhtikuuta 2025. Talli mukana Lapponia hiihdossa Muonion Oloksella. Tosin 3 hiihtäjää jäi pois viime metreillä flunssan vuoksi. Viikko oli vaiherikas, mutta säiden puolesta saatiin kilpailla hyvin talvisissa olosuhteissa. Tallista 4 hiihtäjää osallistui sekä pitkille että puolikkaalle matkoille. Täydet matkat olivat 60, 50 ja 80 kilometri ja puolikkaat 30, 25 ja 40 kilometrit. Tyyli oli vapaa. Tulokset. Pitkät matkat miehet. 50-52 Mika Lepistö kokonaisaika. 13:20 sekuntia. M60 Timo Lehtonen 12:43 sekuntia. Puolimatkat. Rauno Tuomi kokonaisaika 5 tuntia 7 minuuttia 6 sek. Naiset. 3. Tanja Jantunen kokonaisaika 5 tuntia 2 minuuttia 53 sek. Tavoite tulevalle kaudelle. Tulevaisuuden tavoitteeni on kehittyä edelleen soudussa ja puuvenesoudun ohella menestyä myös koastausoutuluokassa ja päästä siinä MM-kisoihin. Hiihdossa tavoitteeni on myös ehdottomasti parantaa edelleen tuloksiani. Ennen kaikkea, urheilu ja kestävyysliikunta ovat minulle suurta nautintoa, jota osaan arvostaa. Yritä rentoutua. Tämä voi tuntua oudolta. Tämä on Construct, latausohjelma. Voimme ladata mitä vain. Hiihtoa, juoksua, pyöräilyä. Mitä vain kestävyysurheilua. Treeniohjelmia, varusteita, välineitä. Mitä tarvitset? Kysymys on mikä on todellista. Sen minkä tunnet näet haistat ja niin edelleen vai luulet näin tapahtuvan? No. Tämä on se todellisuus. 4. toukokuuta 2025. Tallin kevät-tempomestaruudet ajettiin tutulla kotiradalla Yttilä-Lähteenkylä välillä. Keli oli poutainen, mutta aikalailla kolea +6 astetta ja pyörivä tuuli teki kisasta haastavan. Kaikki sujui kuitenkin turvallisesti, niin kilpailijoiden kuin liikenteenkin puolesta. 14 minuuttia ja 14 sekuntia 10 kilometrin tempo, eli keskinopeus 42 kilometriä tunnissa. Tässä siis Ari Reunanen. Tavoite tulevalle kaudelle on osallistua maantiepyöräilyn ikäsarjan SM-kisoihin ja venyttää omia rajoja pyörän selässä. Samalla aikomuksena on treenata aktiivisesti myös muita lajeja ja parantaa viime kesän tuloksia eri kilpailuissa. Tuukka. Tavoite tulevalle kaudelle. Vuoden päätavoite on Lapissa juostava polkujuoksukilpailu Pallakselta Ylläkselle. Kilpailumatkaksi valikoitui 100 kilometriä matka. Tavoitteena kilpailussa on tehdä ehjä suoritus, johon kuuluu juoksukuntoisena pysyminen aina matkan loppuun asti. Sen isompaa aikatavoitetta en aseta. Toki tämä kyseinen matka palvelee samalla myös treenkamista kohti 160 kilometriä polkujuoksukilpailuja, jotka odottavat tulevaisuudessa. Yo no soy
Jari, kiitos. Eikö ne 30 tehdä? Piti joo. Jari kengät on 30. Mulla on 7 on pohjilla. Mä tarkoitan, että kaikki tietää filmin kohdalla. Ane varasti! Takaisin! Ane mietit on 30. Pois sieltä. Sitten pitäisi olla virta päällä. Aina! Matua! Tallin mestaruudet rullahiihdon ja luistelun 30 kilometri N-matkalla kisattiin 29. kesäkuuta 2025 kisarata Yttilä-Lähteenkylä välillä. Erittäin kova puuskittaja tuuli teki kisasta haastavan kilpailijoille. Ei ollut niin sanotusti ennätyskeli tänään. Mutta kisa saatiin turvallisesti suoritettua ja paremmuudet ratkaistua. ...6. heinäkuuta 2025. Talli kisasi tällä kertaa kestävyys triathlonin merkeissä. Lajeina 10 kilometri, rullat 20 kilometri pyöräily ja 5 kilometri juoksu. Öiset sateet taukosivat sopivasti ja kisa saatiin pidettyä suhteellisen hyvissä oloissa. Ari 1, 15, 56. Timo 1, 38, 19. Rauno 1, 38, 31. Mika 1, 41, 12. Taina 2, 02, 06. Näistä tunnelmista voidaan siirtyä 27. heinäkuuta 2025. Tallin uusin laji skiathlon kisattiin samalla paikalla matkoina 20 kilometri perinteisellä. 20 kilometri vapaalla tyylillä. Helteinen keli teki kisasta melko haastavan. Rauno 1, 48, 53. Kari 1, 58, 44. Mika 20, 2, 47. Timo 20, 3, 45. Ismo 20, 4, 46. Kari. Kauden tavoitte. Säilyttää vähintäänkin tämänhetkinen suoritustaso ja ehkä vielä hieman parantaakin sitä. Pienenä haaveena aikaisemmin oli Pirkan hiihdon vapaalla 5 tunnin alitus. Se toteutui ja nyt tavoitteita pitää tarkastaa. Tulevalla kaudella 2025 se voisi olla sijoittuminen 10 parhaan joukkoon omassa ikäluokassa. Tallin syystempo ajettiin loistavissa olosuhteissa viikonloppuna kotiradalla. Jälleen saatiin miesten sarjassakin uusi reittiennätys. Uusi ennätys on nyt 13.42. Onnittelut Ari! Tallin syysrullailut suoritettiin hyvissä olosuhteissa perjantai-iltana 22. elokuuta.
Kisan siirto viikolla sateen vuoksi tuotti toivotun tuloksen ja olosuhteet olivat kuivat, lämpimät ja tuulettomat. Siirretäänpä kuvaa, niin saadaan tulokset näkyviin. 7. syyskuuta 2025. Tallin tasatyyntömestaruudet 10 kilometri N-matkalla ratkottiin kotiradalla. Aika hyvä meininki. Kohna. Tuo iso aukea Satakunnan Paneliassa, jonka halki hiljaa virtaa Eurajoki. Siellä juostiin 13. syyskuuta 2025 Kohnan lenkki. Kohnan jälkeen seuraavana päivänä 14. syyskuuta oli 30 kilometrin tasatyyntö rullahiihto. Varikkoalue Lallintalon kenttä ja lähtö Fännintien liittymässä. Reitti siis taas niin sanottu kotirata, elikkäs Pyhän Henrikin tie. Vai sittenkin Via Dolorosa. No kääntöpaikka, tuttu 5 kilometrin päässä Jokelantien liittymä. – 11. lokakuuta 2025 Tallin joukkue osallistui uuteen tapahtumaan eli Pyhäviestiin. Pyhäjärviseudun nuorkauppakamari ry järjesti uuden viestitapahtuman, jossa 5 juoksijan joukkueella kisattiin reittiä Huovinrinnekankaan Pää-Yttilä-Kepola, Karhusuo, Isovimma, Luvalahti-Kauttua ja maali Euran urheilutalolla. Timo. TT Tallin päällikkö. Tavoite tulevalle kaudelle. Tavoitteena on edelleen pystyä liikkumaan ja kuntoilemaan mahdollisimman pitkään terveenä sekä samalla innostaa muitakin liikkumaan. Uutena haasteena kaudelle 2025 olen asettanut itselleni osallistumisen Finland Ice Marathonille helmikuussa. Kauden muina tavoitteina on vapaalla tyylillä vuokattihiihto alle 3 tunnin ja uutena isona haasteena Lapponia hiihto ja siinä ehjä suoritus koko viikolle. Pyörällä vielä alle 17 minuuttia 10 kilometrin tempossa ja kilometrien lisääminen muutenkin tuntuvasti pyörällä. Tallin kisoissa edelleen ennätysten parantaminen, vaikka ikävuosia taas tullut 1 lisää. Ja tietenkin Tallin toiminnan vieminen jälleen uusiin haasteisiin kaudella 2025. Jyri. Tavoite tulevalle kaudelle. Olen keskittynyt viime vuodet pikajuoksuun. Se vain sattuu olemaan hauskaa, muutamista vammoista ja terveyshuolista huolimatta. Olin jo aikeissa jättää kuluneen kauden jälkeen pikajuoksun taka-alalle ja keskittyä kestävyyspainotteisempaan kuntoiluun. Vaan enpä jätäkään vielä, ratajuoksu jatkuu ensi kaudellakin, jos vain terveitä päiviä suodaan. Koko matka 31 kilometri, osuudet olivat 3, 7, 7, 8 kilometri pituisia. TT-talli sijoittui miesten sarjassa sijalle 3. Nuoremmat olivat tällä kertaa parempia. Tapahtuma oli hienosti ja huolella järjestetty. Vielä yksi esittely tähän. Ari-tavoite tulevalle kaudelle. Päästä jälleen harjoitteluun kiinni, osallistua itsekin ainakin Tallin omiin kisoihin kauden aikana. Tärkeimpänä tehtävänä toimia Tallin toimitsijana ja hengen luojana. Tallipäällikön oikea käsi. Manageri. Jälkeen muutama yhteiskuva. Kiitos kun jaksoitte seurata, uudet seikkailut odottaa.